nyt mä esittelen teille mun squadin. Mun squadin. Eli Team Suolakurkku. Siellä on itse suolakurkku paikalla. Kuka sä oot? Mä oon MC Lanttu. MC Lanttu! Moi, mä oon Suolakurkku ja mä räjätän tänään mestaan tulee. Räjäyttää! Mä oon Parsakaali. Jou! Mä oon tosi himmee. Tosi himmee! Kuku! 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 Halo. Tänään et varmasti uskalla tanssia. Ai et uskalla. Niin, et uskalla. Et uskalla. Tunnet sä Joona Puhakan? Ootko varma, että sä tunnet Joona Puhakan? Joona Puhakan? Aivan, Joona Puhakan. Niin, tunnet sä Joona Puhakan? Tiedätkö kuka on Joona Puhakka? En tiedä. Tuotko henkilöä Joona Puhakka? En tunne. Hello darkness, my old friend. Tiedätkö kuka on Joona Puhakka? Mun Swagger on Mintissä. Näin on. Mä olen Omena. Mä olen teidän hostina tänään. Kiitos ja näkemiin. Nähdään!